Minnes matka? Hammaslääkäriin. Taitaa olla tekosyy, jonka varjolla kuvittelit voivasi livahtaa kauppaan. Mutta minuapa ei noin vain naruteta. Jälki-istuntoon mars! Pidetäänkö teillä mattoja lattialla? Joo. No niin, mattoja kuuluukin pitää lattialla, eli tuon kaskun juju piilee siinä, että se on samaistuttava. Jos tuijottaa nuorena liikaa väkivaltapiirrettyjä, niin siinä on riski, että alkaa isompana tekemään väkivaltapiirrettyjä. Sairaan nopea. Hei, ooks sä opettanut ketään tän näköistä? Kyllä vain. Sinähän on tuo sinun toverisi perukki päässä. Mutta sinä oletkin eka enkeli, joka vessanpöntössä lenteli. Kassettisoitin. Se on vielä helpompaa kuin läpyttää.